Nyt on yleisöpuheenvuorojen ja ennen kaikkea alustajille esitettävien kysymysten aika. Meillä on ennen kalenteroitua kahvia noin varttiaikaa ja käytetään tämä tilaisuus hyväksi. Seurasin tuota viestitaulua, siellä on ollut hienoja nostoja, mutta ehkä varsinaisia kysymyksiä. Eli otetaan salista seuraavat kysymykset. Kuka haluaa aloittaa? Se kynnys on mukaan olevina, eikö me puhutaan nyt matalan kynnyksen palveluistakin, kuulkaapa se. Älkää pitäkö kynnystä korkealla myöskään puheenvuorojen ottamisessa. Tuonne Mäkelän Jukalle vietkö tuota? Jukka Mäkelä THL:stä. Mä oikeastaan palaisin ihan siihen alkuun Marja-Leenan alustuksen loppuun. Se oli todella, todella vaikuttava tapa jäsentää meidän isoa tehtävää ihan toisen projektihallinnan kautta. Kiitos siitä. Olisin kysynyt, että onko, kun siinä kolahti muun muassa tämä, että niin kuin säästöt ja kulut jaetaan, niin onko näissä hallituksen kärkihankkeissa tai muissa sovelluksissa niin kuin esitetty tällaista ajatusta? Eli että jos niin kuin ajatellaan, että se projekti on aina uusi, pieni projekti sillä, että perheen tilanne saadaan korjattua, niin miten tämä budjetti niin kuin ajattelu voitaisiin soveltaa? Ole hyvä, Marja-Leena. Tämä varmaan, tätähän osaa varmaan vastata paremmin joku ministeriön ihminen, onko sillä ollut keskustelussa tämä, mutta se, että millä tavalla tämä voisi toteutua, niin se ei voi välttämättä niin kuin yksilö tai perheen kohdalla, mutta sitten se, että miksi se voi tapahtua sitten niin kuin kuntatasolla lasten ja perheiden kohdalla. Ja onhan tätä jossain määrin ollutkin esimerkiksi Imatra tai joku tämmöinen, jossa niin kuin lähdetään jotakin katsomaan, mutta siellä näitä kustannuksia kokonaisuutena. Mutta se, että sehän edellyttäisi meiltä sitä, että me myös nähtäisiin siinä, että pystytään erottelemaan edistävään ja ehkäiseviin palveluihin ja sitten korjaaviin palveluihin käytettävät voimavarat. Koska, ja sitten se, että tarviiko, niin, tämä on ainakin se yksi periaate ja sitten se, että pystytäänkö kunnissa tai maakunnissa sitten tulevaisuudessa erottelemaan tätä. Marja-Kaisa ilmeisesti pystyisi tähän paremmin vastaamaan. Joo, voi olla, että en osaa nyt tuohon vastata, että varmaan tässä on niin monta palikkaa liikenteestä, varmaan tätäkin palikkaa jossakin kohtaa mietitä, ollaan ehkä viisaampia hetken päästä, mutta haluaisin semmoista kysyä teiltä, kun oli tosiaan, meillä oli tässä pari semmoista työpajaa, jossa oli nyt hallituksen kaikkia eri niin kuin lasten ja perheiden kärkihankkeiden johtavia asiantuntijoita koolla ja mietittiin, että miten tämä palikat pitäisi laittaa uuteen järjestykseen ja kaikilla on niin yhteinen tahtotila, että pitäisi päässä lapsi- ja perhelähtöisyyteen ja näitä erilaisia siiloja purkaa ja parempaa vuoropuhelua. Ja siinä niin kuin se toimintakulttuurin uudistaminen niin kuin laajassa mielessä niin kuin oikeastaan niin kuin havainnut, että olisi niin kuin se tärkeä juttu. Että se ei niin kuin muutu, jos vaikka joku pykälä muutetaan tai joku raha annetaan, että ne ei ole niitä muutosvoimia. Mutta sitten se, että me ei vielä siitä oikein päästy eteenpäin siinä työpajassa, että mitkä se toimintakulttuurin muutoksen ne vahvimmat driverit on, miten me se muutetaan. Tämä ammattilaisten osaaminen, me kyllä niin kuin, siitä me oltiin kaikki samaa mieltä, että se on semmoinen pitkällä aikavälillä muutosta tuova voima. Mutta miten te ottaisitte tähän kantaa, että miten muutetaan sitä toimintakulttuuria lapsiperhepalveluissa niin, että päästäisiin näihin yhteisiin tavoitteisiin, joita teillekin kaikilla oli? Kuka haluaa sieltä vastata? Ole hyvä. Joo, eli minulle on tässä vuoden alusta, kun aloitimme tässä uudessa sosiaali- ja terveyspalvelukuntayhtymässä ja siellä perheiden palvelun toimiolla olen johtoryhmässä siellä yhtenä jäsenenä. Ja se on ollut kovin ilahduttavaa havaita, kuinka nopeasti olemme löytäneet yhteisen sävelen. Meillä kaikilla on se sama ethos, se, että me halutaan lisätä sen lapsen ja perheen hyvinvointia. Se tulee yllättävän nopeasti sitten, kun on kasassa ne oikeat henkilöt ja organisaatiot ja järjestöt. Että mä en
usko, että siihen varsinaisesti menee kovinkaan pitkään, että tulee sellainen yhteinen tilannenäkymä, mutta se, mitenkä se sitten se koko sen kentän, se palvelujen kulttuuri muuttuu, niin siihen varmasti menee, tehtiin me mitä tahansa, niin vuosikausia. Mä annan tästä seuraavan mikrofonin. Anteeksi. Maria-Kaisa Aula kysyy vielä, että haluatko te muut vastata tähän toimintakulttuurin driveri-asiaan? Joo, ole hyvä. Tässä ei ole pitkä aika, niin otan vain yhden asian esille tässä, mutta se, mikä niin omassa johtamisessa ja muutoksen läpivennissä on ehkä yksi olennaisesti tärkeää, niin on visio. Se päämäärä, mitä kohti mennään. Ja niin kuin tässä en puhuja sanoikin, että sitten kun ihmiset saatetaan yhteen ja pannaan niin kuin tekemään, niin yllättävän nopeasti meilläkin on tämä hyvinvointi ja sivistyssektori niin löytänyt toisessa johtoryhmätasolla ja meillä on yhteinen eetos, niin kuin tässäkin tuli esille. Mutta se, että jos meillä ei ole sitä päämäärää, sitä visiota, niin sitten me kyllä vähän haakuroimme. Siis oikeastaan toivoisin, että Arja Hastrup THL:stä vastaisi, koska hän on niin kiinteästi ollut esimerkiksi Kurikan kaupungin perhekeskustyötä, ja siellä on niin kuin pyritty just siihen moniammatilliseen vaikuttavaan yhteistyöhön. Haluatko Arja vastata? Minä näin Arja jossakin. Missä Arja on? Tuolla oli Arja. Tosiaan Arja Hastrup THL. Siinä on oikeastaan se, millä tavalla sinne on menty, on tavallaan sen yhdessä tekemällä myös se, että me tutustuttu toinen toistemme työtehtäviin ja haettu sitä yhteistä ymmärrystä oikeastaan koko sen lasten, nuorten ja lapsiperheiden palveluiden kokonaisuuden kanssa. Et se on varmaan ollut. Plus sitten se, että siellä on tavallaan ollut sitten sen lisäksi vielä, mitä mä sanoin, sitä dialogisiin menetelmiin pohjautuva johtamiskoulutus menossa. Ja siellä on myös haettu sitä semmoista yhteistä näkymää siihen. Kiitos Arja. Mä annan puheenvuoron tässä professori Pulkkiselle ja sen jälkeen sitten sieltä Rimpelän Matille. Ai ja Pirjo Hepojalla oli tähän vielä vastausta ja mä mielelläni kuulinkin sinun vastauksen, koska sinä nostit tämän ammattilaisten keskinäisen ymmärryksen esille siinä omassa puheenvuorossasi ja miten se johtaa siilipuolustukseen, jos ei ole riittävää ymmärrystä siitä, että mitä se toinen tekee näiden samojen päämäärien hyväksi. Ole hyvä. Joo, meillä on siitä ihan konkreettista kokemusta, niin kuin äsken tuossa mainitsin. Mutta siitä, että toimintakulttuurin muutoksen ajurina, mä mainitsen kaksi asiaa. Toinen on se näkökulman ratkaiseva muuttuminen. Eli se, että kun me puhutaan lapsiperheiden palveluista, niin se herkästi pitää sisällään sote-palvelut ja varhaiskasvatuksen ja opetuskoulutuksen. Mutta siinä muutos tai ajurina on herkästi sitten sote-palvelut ja terveydenhoito. Ja murros ja muutos on lähtenyt siitä, että onkin lähdetty katsomaan asiaa laajemmin, että se ei ole oikeastaan ei ole lähdetty sieltä terveyskeskuksen näkökulmasta, vaan siitä vapaa-ajasta, kodista, perheestä ja isommasta toimintaympäristöstä. Ja sitä niin kuin laajennetaan keskustelua, löydetään uusia tarttumapintoja. Ja vanha totuushan on se, että uutta syntyy vain yhdistelemällä vanhoja asioita uudella tavalla. Eli haetaan niitä uusia yhdistelmiä, millä tavalla voidaankin sitten synnyttää uutta. Eli jos tehdään koko ajan samalla tavalla, niin miksi me voidaan odottaa, että jotain uutta syntyy? Vielä Marja-Leena Perälä, ole hyvä. Tuossa komppaisen Oulun puolta sitten siinä mielessä, että se yhteinen visio, se yhteinen tavoite, se on se, että usein ja sitä, että ei kaivella menneitä. Niin kuin tuossakin siinä esimerkissä on se, että ei etsitä syyllisiä, vaan etsitään se, että miten niitä ratkaisuja. Ja se varmaan on sitten semmoinen tietyllä tavalla ajattelumalli meistä, että katsotaan, että mistä tämä johtuu, vaan edettäisiin niin kuin eteenpäin. Ja sitten se, että se luottamus toisiin. Se on. Kiitos. Ja nyt annan mikrofonille ja Pulkkiselle. Ole hyvä. Aamupäivällä kuvasin tätä Sharmerin ja Kauferin ajattelutapaa ja näitä eri tasoja.
Ja kun olen kuunnellut nyt näitä kuvauksia, mielenkiintoisia puheenvuoroja kaikilta, niin olen ajatellut, että on päästy tällaiselta autoritaariselta tasolta alaspäin, tai siis korkeammalle, kuviossa alaspäin, mutta korkeammalle tasolle, asiantuntijatasolle. Keskustelu liikkuu hyvin paljon nyt kuitenkin sillä asiantuntijatasolla, eli kakkostasolla, jossa mietitään asiantuntijoiden keskinäistä yhteistoimintaa ja verkottumista ja näitä. Tässä tuli Marja-Leenan puheenvuorossa tämä kumppanuusajattelu, joka on kolmatta tasoa, ja siihen minun käsittääkseni Pirjo Hepo ja myöskin viittasi, että nämä, jotka ovat tässä ikään kuin palvelujen saajina, että he ovat kumppaneita ja he myöskin silloin osallistuvat näiden ratkaisujen hakemiseen ja että on mahdollista sitä olemassa olevaa toimintatapaa tai järjestelmää muuttaa tai kehittää tai laajentaa tai monipuolistaa tai mitä se nyt sitten onkaan. Ja jos siitä mennään vielä eteenpäin neljännelle tasolle, niin siinä ollaan tällaisessa yhteisesti luovassa toiminnassa, jossa asiantuntijat eivät ole, tai siis ne työntekijät eivät ole asiantuntijoita niihin asioihin, joita näillä asiakkailla on, vaan he ovat yhdessä näitä ratkaisuja etsiviä. Ja tuo oli minusta tämä kaupunginjohtaja Pusan maininta siitä, että nämä, miten se olikaan, että nämä avunpyynnöt tai pyynnöt eivät tule koskaan väärään aikaan, että ne ovat aina oikean aikaan, ja ajattelisin, että ne ovat usein ihan viime tingassa, jolloin sen asiakkaan kuunteleminen ja sen asiakkaan myöskin omien ratkaisuvaihtoehtojen selvittely olisi tarpeellista. Että siinä on niin kuin aika monta porrasta eteenpäin, että me löydetään sitä uutta toimintakulttuuria. Kiitos. Ja jos sopii, niin annetaan mikrofoni vielä Matti Rimpelälle ja sitten täältä valmisteltujen puheenvuoron käyttäjiltä vastauksia ja kommentteja. Ole hyvä, Matti. Mä olen pahoillani, Marja-Leena, mutta mä kaivelen vähän kuitenkin menneitä siinä mielessä, että kaikki se tilannekuva, mitä tänään puhutaan, niin se on kirjattu erittäin hyvin 1980-luvun alussa. Siis tämä hajautuminen, eriytymiskehitys, professioiden itsenäisyys, palvelujen itsenäisyys, katveet, ne on kaikki kirjattu silloin. Ja 90-luvun puolivälissä Suomen raportissa YK:n lasten oikeuksien komitealle todettiin, että ehdotukset ovat olleet pitkään esillä, mutta hyvin perustellut ehdotukset, mutta rakenteellinen välinpitämättömyys estää niiden toteutumisen. Ja mä kiinnittäisin huomiota tähän rakenteellisen välinpitämättömyyden, joka esiintyy sanoissa moniammatillisuus ja monialaisuus. Ne sisältävät sen ajatuksen, että ongelma ei ole alassa eikä ammatissa, vaan niiden välisissä vuorovaikutuksissa. Ja tullaan aika paljon siihen, mistä Lea Pulkkinen puhuu. Eli me ollaan keskitytty tämän ammattijärjestelmän sisäiseen hiomiseen, ei ammattijärjestelmän ja ihmisen välisiin suhteisiin. Ja saattaa olla niin, että tämä 30 vuoden viive johtuu siinä, että me ollaan pidetty itsenäisiä palvelukokonaisuuksia ja historian tuottamia ammatteja ikään kuin annettuina, joita ei voi muuttaa. Ja voisi olla niin, että nämä sanat monialaisuus ja moniammatillisuus pitäisi unohtaa ja niiden tilalle tuottaa sitä keskustelua, minkä Lea Pulkkinen toi tuossa esiin. Miten rakentuisi koko järjestelmä, jos lähtisimme ihmisistä ja heidän tarpeistaan? Siitä, että ihmiset on tunnettava ja heidän kanssaan yhdessä tuotetaan hyvinvointia. Olisiko se ammattirakenne ja palvelurakenne lähellekään sellainen, mistä me nyt puhumme? Se saattaisi olla ihan toisenlainen.
Kuka haluaa tähän reagoida? Varmasti tässä on vähän niin kuin Marja-Leena Perälällekin osoitettu puheenvuoro. Haluatko Marja-Leena jatkaa? Joo. Tämä rakenteellinen välinpitämättömyys. Niin, nyt mä en tiedä, että tässä voi niin kuin spekuloida sitä, että onko se sitten niin kuin tästä ammattista nousevaa vai onko tämä kokonaisuudessa tämä rakenteellinen välinpitämättömyys siitä, että tässä pitäisi tehdä niin kuin suurempi remontti koko tässä orientaatiossa, mikä tässä niin kuin ylipäätänsä palvelujärjestelmässä on tällä hetkellä. Ja kyllähän tähän sen suuntaisesti ollaan menossa, koska nythän niin kuin puhutaan siitä, että, että vaikka nyt ei suuria muutoksia tässä ammatillisessa niin kuin määrissä tule, mutta varmasti tämä ammatillisessa niin kuin osaamisessa täytyy tulla muutoksia. Ja tätähän on ennakoitu jo joskus tuolla, onkohan sitä 15-20 vuotta sitten jo siitä, että tässä tullaan niin kuin hyvin vahvasti, nousee tämä palvelujen käyttäjä tai se ihminen, joka hakee sitä apua tukea niin kuin ihan rinnalle, tämän asiantuntijoiden rinnalle, joka muuttaa sitten näiden ammattien niin kuin sisältöä huomattavasti siinä, että siinä ei enää olla se, ei ole semmoinen niin kuin asiantuntija tai asiantuntija-alainen niin kuin suhde, vaan sitten ollaan niin kuin rinnakkain kulkijoita ja siinä, että on erilaista asiantuntemusta ja se hyväksytään kokonaisuudeksi. Ja siellä sanottiin niin, että odotetaan, että tämä on niin suuri asia, tämä muutos, että se tulee joidenkin niin kuin nimenomaan terveydenhuollon professioiden niin kuin roolia muuttamaan huomattavasti ja tämä on niin kuin aika iso asia niin kuin kokonaisuudessaan. Ja mä uskon, että tässä niin kuin tämä polku on kulkemassa sen suuntaisesti. En tiedä, vastaisiko tämä yhtään siihen kokonaisuuteen, mutta silloin tässä pitäisi mennä niin kuin tähän rakenteellisesti niin, että tarkastella koko järjestelmää. Että tietysti jostakin osasta se alkaa, mutta se pitäisi mennä sitten niin kuin tästä asiakastyöstä sitten niin kuin ohjaukseen asti tämä muutos. Haluaako joku toinen vielä valmistelun puheenvuoron käyttäjistä reagoida? Kyllä, se aloittaa Pirjo-Hepoja, ole hyvä. Kun keskusteltiin nimenomaan taas tästä varhaiskasvatuksen ja lasten sosiaalityön yhteistyöstä, niin muodostui kuva, että palvelun on oltava muotovalio. Sen täytyy täyttää lainsäädännön pakolliset kuviot, ja se tekee siitä tietyllä tavalla hyvin kankeaa. Mutta se, mitä haluaisin vielä tähän loppuun sanoa, niin jos olisi vain riittävästi aikaa ja mahdollisuuksia, niin minusta tätä ongelmaa tai haastetta pitäisi lähteä ratkaisemaan siitä, että kuultaisiin näitä perheiden tarinoita. Paljon puhutaan kokemusasiakkaista ja se on asiantuntijoista, se on hyvä, mutta miten perheen elämä kulki, mitä tapahtui, missä tilanteessa ja milloin he olisivat ensimmäisen kerran tarvinneet apua, ennen kuin yksikään havainto perheen ulkopuolelta niin kuin tästä avun tarpeesta tulee. Me ollaan lanseerattu meillä tällainen lausahdus kuin vähän ennen kyyneleitä, ja siihen pitäisi meidän päästä ennen kuin perhe tuntee olevansa huono ja heikko, niin avun olisi oltava siinä vaiheessa ennen tätä tuskaa. Kiitos. Ja ainakin Anna-Kaisa Pusa halusi vielä kommentoida, ole hyvä. Joo, kiitoksia. Tämä oli tosi, tosi hyvä huomio. Ja ehkä semmoinen niin kuin esimerkki, mikä myös niin kuin just tästä asiakasnäkökulmassa, jos sosiaali- ja terveyspalveluissa siihen yhä enemmän mentäisiin, niin asiakasnäkökulma tuo sen, että mitattaisiin asiakkaalle ihan aidosti annettua aikaa myös. Eli nythän jos puhutaan jostain esimerkiksi asumispalveluista ja asumispalveluiden mitoituksista, niin mitoitus tapahtuu suhteessa sänkyihin, eikä siihen, että mitä aidosti asiakas saa siinä palvelumuodossa. Ja tämä kyllä muuttaisi näitä meidän rakenteita ja asenteita, kun me mentäisiin ihan aidosti niin kuin siihen asiakkaan rooliin ja miten hän saa sen avun oikea-aikaisesti ja vaikuttavasti. Kiitos. Ja Mika Penttilä jatkaa, ole hyvä. En käy toistamalla jo erittäin monelta puheenvuoron käyttäjiltä. Mä ajattelin tietysti vei tuosta niin kuin pohjan pois, mutta en lähde siihen sen enempää, koska tässä on jo hyviä kommentteja. Mutta totean vain sen, että nyt kuntalaissa tämä osallisuuden ja vaikuttamisen niin kuin sekä väliltä välitön
niin kuin osallisuus ja vaikuttaminen tulevat olemaan ihan huomattavasti niin kuin merkityksellisempiä, ja niihin me tullaan kiinnittämään huomiota. Et se ei tietenkään poista tätä niin kuin ammatillista niin kuin professiosta lähtevää niin kuin haastetta, mutta uskoisin kyllä, että niin kuin se osallisuuden tunne tulee vahvistumaan. Tämä on ainakin sellainen tavoite meillä Oulussa. Joo. Ole hyvä vielä, joo, Andrea. Ihan lyhyt kommentti vielä näin lastenlääkärinä, kun on paljon tuolla lääketieteellisessä puolella tekemisissä, niin sanoisin näin, että jo tässä 10 vuoden aikana, kun itse olen tehnyt töitä, niin kyllä se työn tekeminen, se tapa olla interaktiossa sen potilaan ja sen asiakkaan kanssa on muuttunut. Että jos 30 vuotta sitten oli jo ratkaisuja olemassa, niin kuin me tiedämme, että varmasti olikin, niin tämä rakennelma ei vielä silloin ollut valmis. Nyt kun me ammattilaiset olemme joutuneet myös modernisoitumaan, niin rakenteenkin aika modernisoitu. Kiitos. Kiitos hienoista valmisteluista, puheenvuoroista, kiitos kysymyksistä ja keskustelusta. On kahvitauon aika ja palaamme tänne kahvin jälkeen kello 15 niihin. Koitetaan olla täsmällisiä, niin jää iltapäivän puheenvuorolle aikaa.